Rallin MM-sarja siirtyy uudelle vuosikymmenelle, mutta yksi asia, joka tuntuu säilyvän ikuisesti, on Monte Carlo Ralli. Kilpailu on vuosien saatossa tarjonnut jos jonkinlaisia juonenkäänteitä. Ja historiansa aikana monet kovat nimet ovat saaneet nauttia tuon legendaarisen koitoksen voitosta. Yksi on kuitenkin ylitse muiden. Sebastian Loebillä on Merialpeilta peräti 7 voittoa ja hän on jälleen mukana nyt Hyundailla. Sebastian Ogierilla puolestaan on 6 Monten ykköstilaa, joten tämä ranskalaiskaksikko on viimeisen 14 vuoden aikana juhlinut 13 kertaa ykköstilaa. Ja vahvoja ehdokkaita voitonjuhliin he ovat nytkin. Suomalaisedustus on hyvä, kun 16 erikoistukeen urakkaan Fordeilla lähtevät jo suhteellisen kokeneet Esa-Pekka Lappi ja Teemu Sunin. Kalle Rovanperältä ei varmasti odoteta vielä ihan terävimpiä kärkisijoja, mutta ainahan ilmassa voi piillä pieni yllätyksen poikana. Arktikin voitto antoi luottamusta siihen, että peli pysyy näpeissä ja suhteellisen rennolla fiiliksellä saa lähteä selvittämään Monten koukeroita ja koko kautta. Kyllä se taitaa tiiminkin suunnitelma olla, että me saa reenata siinä kolmantena autona ja totta kai pitää, että kyllä ne on aika vaikeita kisoja. Kaikki on siellä kuitenkin niin erilaista ja taso on niin kova, että kyllä se vaan vaatii aikaa, että pystyy ajaa kokonaisia viikonloppuja koko ajan tasaisesti ja hyvin, että sitä me lähdetään treenailemaan alkukaudesta. Siellä tulee olemaan sitten aika eri fiilis ja keskittymisen taso pitää olla, että siellä on sen verran vaikeammat karkelot ja vähän enemmän painetta päällä, että varmaan on vähän hankalempaa hommaa se, mutta meillä on nyt alkukausi hyviä aikaa opetella uusia kisoja ja autoa vielä eri olosuhteissa. Onhan toi Monte tietysti heti semmoinen kohtuullisen haastava MM-kauden avaus. Joo, kyllä sitä ei takauden vaikein kisa olla, että siitä on ihan hyvä aloittaa. Ralli starttaa torstai-iltana 2 pätkän alkulämmittelyllä.